Tuusulassa on hyväntuulisia tapahtumia ympäri vuoden. Ilmatorjuntamuseo on tuttu tapahtumapaikka, josta järjestetään usein erilaisia tapahtumia koko perheelle joulumyyjäisestä kuntojumppaan. Gustave Lundista voi yöpymisen ja ravintolaelämysten lisäksi nauttia järvimaisemista ja vaikkapa jäädiskosta, pipolätkästä ja sporttibrunssista. Krapinpaja on tuttu tapahtumapaikka läpi vuoden. Siellä käy paljon maan eturivin artisteja ja stand-up-koomikkoja. Ja Krapin kesän puutarhajuhlat keräävät valtavasti ihmisiä. Kellokosken ruukki taas on viehättävä tehdasmiljöö, jonka joulumarkkinat keräsevät ihmisiä valtavasti ja jatkoa seuraa varmasti. Hyrylässä sijaitsevassa Suomen suurimmassa hirsilukiossa kulttuuritalo Moniossa on paljon erilaisia tapahtumia ja kursseja. Rusutjärvi-seura järjestää ihastuttavia tapahtumia Rusutjärvellä, jossa kannattaa ehdottomasti voida. En hetki hiukkaa, tietä, kylmä tietäsi. Tutustu Tuusulan kivoihin ja kiinnostaviin tapahtumiin yritysten nettisivuilta ja Tuusulan kunnan sivulta tapahtumat.tuusula.fi.